Eihän kuvaaja nyt pysy perässä. Tulkaa tytöt tänne näin kattoo. Akkapuuron keitti. Miten se menee? Akkapuuron keitti. Hiirilapsille puuroa keittää. Oliko se akka? Hyvä. Kyllä on hyvä. Tara! Hei, tytöt, tulkas tänne. Tänne näin, tulkaa tänne näin. Tulkaa kattoo. Tää puuroa tehdään tässä, just tässä. Siinä äiti ja lapset. Tää on pieni Lapin muodonmuutos. Tara! Silloin tuolla Oot sä kattanut se leffa, se Valkoinen peura? Se on semmonen ikivanha elokuva, se nainen muuttuu aina peuraksi. Niin me voitais tehdä tässä semmonen videoklippi. Poikki!